Jeesus on rakkautta tuo, lämpöinen on taikarakkauden, on ystävälle jätötä makeiset. Kiitos oot, sydän ystävä, on ystävyys tuo aina lämpöä taikarakkauden, on lämmin sydän mieli, aina jokainen. On ystävämme mieli tuo rakkauden, on kynttilä liekin aina taikarakkauden. Ystävyys, on rakkauden, tuo ystävyys tuo, on lämpö rakkauden, on lämmin sydän ystävä ainainen, ystävä mieli aina. Lämmin sydän on rakkauden perhosen lailla, taika rakkauden. Lami Pren, thank you Pren, ystävät. Ystävyys makaisi teille, ystävät ja jokainen kuulija muut. Tsemppi arkeen, veteraanit ja muut jalotat, ootte ihana väkeä. Lami Pren.